Ei tarvi syödä vielä.
vähän liian pian kattila, meinaa aina tulla liikaa nestettä. Nakit vielä turpoaan. Näin. Laitetaan kansi päälle. Ei haihdu. Tämä raolleen. Ja se kiehu yli. Joo, siinä olisi taas nakkiauheslia keittoa sitten. Noi lihat vielä sekaa. Nyt ei vittin laittaa, kun toi on niin täyt muutenkin. Ja liemetkin mahtuu sinne vielä sitten. Mutta näin. Tällaista ruokaa tänään. Nyt otamme kahvia täältä. Kahvia, se olisi tiistai. Tiistai. Siitä hyvää presidentin kahvia. Aamupala tässä vasta. Ei tarvitse syödäkään vielä. Joo, sokerit oli sen verran ylhäällä. Syödään vasta iltapäivällä näillä näkymin. Tehdään ruuat tässä valmiiksi. Hienosti porisee. Nakit turpoa siellä. Kärsisiköhän toi olla kiinni. Kärsii se kiinni, jolla pistetään pienellä nelosella siinä muhii. Joo, noi vielä joukkoon, niin ajo herkku taas valmis. Mausteitakin sinne jotain tuli laitettua. Joo, nyt vaan aamukahvia tässä. Ei tästä taas kummempaa, ihmiset. Normimeininkiä. Lunta siellä on vissiin vähän satannut. Pakkasta on se 15, näyttää toimittari. Laitetaan täältä taas nämä vehkeet päälle ja autiskellaan viihdetarjonnasta. Viihdetarjonnasta, mitä täältä tulee. Netistä löytyy kaikkia kivaa katsottavaa ja elokuvia on vielä tuollakin tallennuksessa. Että näin. Hyvää päivän jatkoa teille sinne kaikki, mitä touhuattekin ja näin. Ei mulla taas muuta.